Inter kohtaa seuraavassa ottelussa kotikentällään Rovaniemen palloseuran. Ottelua ennakoimassa täksi kaudeksi Rovaniemeltä takaisin Turkuun siirtynyt Juuso Hämäläinen. Morjens. Morjesta. Viime maanantain ottelu HJK:ta vastaan päättyi värikkäiden vaiheen jälkeen Interin selkään 4-1 voittoon. Siitä saatiin tietysti tärkeät 3 pistettä, mutta millainen merkitys tuolla voitolla on henkisesti joukkueelle ja tietysti sinulla itsellesi? No on se aina kiva voittaa ja varsinkin kauden alku on ollut vaikea niin kuin pisteiden valossa, vaikka pelillisesti ollaan oltu ihan joka pelissä mukana, mikä on ollut ihan tärkeää. Ja, mutta se kehittyy koko ajan ja varsinkin se, että kotikentällä kun tänne tullaan, niin täällä pitää saada, että vastustajat ei ole kiva tulla tänne. Et se on niin kuin tärkeää. Et se ei ole nyt pari vuoteen ollut sitä, että nyt on tärkeää palauttaa se, mitä se oli aikaisemmin. Loistava. Viime ottelu oli totta kai tuloksellisesti erinomainen ja pelikin näytti kulkevan. Mutta jääkö vielä jotain osa-alueita, niihin kaivattaisiin sun mielestä vähän niin kuin parannusta? No ei ole tällä kaudella vielä pidetty nollaa omissa. Että se olisi nyt ihan kiva varsinkin, että niin kuin puolustajan näkökulmasta. Ja sitten kyllä sitä palloa olisi voitu pitää enemmän. Että se on se toinen asia. Tietenkin me hyökättiin hyvin vastaan, että turha sitä kritisoida millään tavalla, mutta ehkä se pallollinen pelaaminen totta kai kehittyy koko ajan. No, mainitsit tuossa itsekin, että nollapeliä ei ole vielä kertaakaan pelattu. Miten se onnistuisi, että sellainen nollapeli pelattaisiin? No, tietenkin tuntuu välillä, että vastustaja nyt teki oli yksi laukas maalikohti ja se oli häkissä, että välillä tuntuu, että ne jokainen veto on nyt uponnut sisään, mutta kaikki ollaan ansaittu sen, mitä on ja ei auta muuta kuin nostaa leuka rinnasta ja alkaa tekemään töitä ja puolustaa kovemmin kollektiivisesti. Onnistuit itse pitkästä aikaa maalinteossa viime pelissä. Onko tämmöistä herkkua odotettavissa vielä lisää tulevissa matseissa? Toivottavasti. Ainakin oletan. Niin. Sä pelasit 3 edellistä kautta Ropsin paidassa. Millainen tämän kauden joukkue on viime kauteen verrattuna sun mielestä? Niin Ropsi. Ropsin. Niin on. No se on aika paljon muuttunut. Että paljon kavereja lähtenyt. Että siellä on paljon pelaajia myöskin tämän tunne. Että vaikea sanoa. Että luultavasti se taktiikka on aika samanlainen. Että, mut en mä sen enempää, vaikka näitä Ropsia äijien kanssa onkin puhunut, niin en ole niin paljon puhunut näistä pelillisistä asioista. Että. No, millä konsteilla sitten Ropsi kaadetaan tiistaina ja niin miksi kannattaa tulla tänne paikan päälle katsomaan? No, toivotaan, että ollaan aggressiivisia ja tehdään paljon maaleja, niin kuin ollaan joka pelissä tehty ja sitä kautta viihdytetään hyvin yleisöä kovalla asenteella ja pelaamisella. Loistavaa. Kiitos Juuso ja tsemppiä tiistain matsiin. Kiitos. FC Inter, Rovaniemen palloseura, tiistaina 7.5. kello 18.30 Veritas stadionilla. Tervetuloa.